silloin kun mä aloin laskemaan, niin me laskettiin ihan missä vaan, metsissä, parkissa. Ihan missä vaan meillä oli mukavaa laskea ja sitä mun mielestä niin kuin lumilautailu tai freeski ja nämä lajit on, että kaikki lähtee loppujen lopuksi vapaalaskusta. Että me junnuina ajatellaan, että mennään vaan tonne mäkeen ja lasketaan sitä, mikä on siistiä ja sillä tavalla me kehitytään. Ja tämä projekti-idea oikeastaan lähti siitä, että mä halusin tutustuttaa junioreita enemmän vapaalaskun pariin ja näyttää niille, mitä mun mielestä oikeastaan vapaalasku on. Tiedätkö, mä ajattelin sellaista, että tuossa on ihan hyvä lumi, niin voitaisiin mennä sille, että opeteltaisiin pikkusen, että miten valitaan tommonen laskulinja. Tässä on aika paljon kaikkia tommosia hienoja muotoja, palloja ja ehkä pikkuhyppyreitä ja tommosia, niin mentäisiin yhdessä kattoo linjat jokaiselle ja sitten jätkät vois kuvata sen teille. Miltä sellainen kuulostaa? Hyvä. Joo. Kun vähän niinku tonne vasemmalle päin sitten toi yksi, mikä toi mänty. Joo. Ja niin siitä sen niin oikealta puolelta ja sit siitä ja sitten sieltä tonne alas. Se kuulostaa ihan hyvältä. Mielestäni junioreiden kanssa pitää mennä junioreiden ehoilla ja niistä osasta kumpuaa se, että ne haluaa lähteä sinne ja osasta kumpuaa se, että ne haluaa ennemmin olla tuossa rinteiden lähellä ja pitää ilman muuta lähteä siitä liikkeelle, että lasketaan hissioffareilla ja tuossa rinteiden vieressä, koska siitä pystyy vaihtamaan fiiliksen mukaan juttuja. On asia erikseen lähteä sitten touraamaan ja paras tapa opetella tourausta mun mielestä on semmosissa olosuhteissa, missä se lumi on ihan hauskaa, mutta että ei tarvi olla jännityksessä niistä lumivyöryvaaroista. Kaikkein parhaiten tuommoisesta niinku laskemisesta oppii sillä lailla, että menee vaan sitä tekemään ja on tavallaan avoin mieli. Mitä veikkaat, meneekö oli vai alivainko sopivasti? En tiedä. No sen kohta näkee. Seems the beginning is just like the end, and I can't change it. Everything I learned, I just unlearn again. And spend a lifetime, spend a lifetime, spend a lifetime waiting. Forever rising, forever dying, battling through. I'm in a constant echo of dark to light, then back to dark. Se, että mä pystyn jakamaan näitä tietoja, fiiliksiä, mitä mulla on tästä paikasta junioreille, niin se edesauttaa sitä, että me pystytään myös luultavasti tulevaisuudessa kehittämään meidän
laskukulttuuria ja vapaalaskukulttuuria siihen suuntaan, että nuoremmatkin laskijat ymmärtää, millaista se laskeminen oikeasti tuolla rinteiden ulkopuolellakin on.